Esittelen Makita puukkosahan JR3050T. Puukkosaha on varsin monikäyttöinen työkalu monissa rakentamisen työkohteissa. Metallisahaukset sujuvat kipinättömästi ilman tulityökortin tarvetta, ja vanhojen ovien ja ikkunoidenkin purkaminen saneerauskohteessa käy vaivattomasti. Laajasta Makitan terävalikoimasta löytyvät terät puu, metallin ja monen muukin materiaalin sahaamiseen. Koneessa on tehoa 1010 wattia. Sahassa on käyttöä helpottava ja nopeuttava terän pikakiinnitys. Etuvasteen säädöllä voidaan rajoittaa terän tehollista pituutta sekä käyttää hyväksi koko hammastettu pituus esimerkiksi metallia sahattaessa. Samanpaksusta materiaaleja sahattaessa hampaat kuluvat vain osasta terää ja uudet terät saadaan käyttöön etuvastetta siirtämällä. Kierroslukua voi näppituntumalla säätää sahausta aloitettaessa.